Video 5 osa 12. Miten maalasin tämän vuoden ja järven? Olen edelleen maalata auringonvalon heijastuksia lumesta. Korostan heijastuksia lunta järvessä. Maalaan veden väreitä käytetään pieniä segmenttejä väri. Maalaan veden heijastuksia kanssa samoja värejä käytin vuorella. Lisään valkoinen ja keltainen ja oranssi väri on ruskea maalivuoren. Käytän tätä väriä maalata auringonvalon heijastuksia kiviä. Tämä opetus jatkuu osittain 13.